No niin, moro kaikille. Nyt ollaan taas tässä. Nyt ollaan tämän Cat Marion parissa. Hirveä trollipeli, jos joku tietää. Tämän pelin tarkoitus on trollata sinua. No, aloitetaanpa ehkä alusta. Odotas. Menenpä alusta, koska te haluatte nähdä, että minkälainen se alku on. Ja se on tällainen. Joo, yritetään nyt läppästää tämä. Toi oli esim. Yksi trolli. Minä kyllä tiedän nämä. Kattokaa. You can do shit, bro. No, en mä nyt halua matkia mitään PewDiePieta. Tää on tällainen fucking peli. Oh my god. Tik. Oh! Just näin. Oikein tää on niin piip. Cat Mario is söpö. Paitsi. Kato. Silloin toi ilme. Hyvä, mutta miksi? Pitää nyt mennä. Ota, mä pidän. No niin, nyt. Kato. You can do shit, bro. No niin, nyt. No niin, siinä oli yksi trolli. Ja jos mä olisin juossut, niin se olisi tosta pompannut olisi pompannut tosta tonne. Ja sitten siinä olisi ollut pelkästään niitä kiviä. Noni. No! Mitä helvit? Joo. Ei hele. Siis voi kakkaku. Tää on kyllä todella hyvä peli. No! Kato, toi on se just se yksi trolli. Voi hitto. Joo. No voi piip. No ihan sama. No se en mä ois puhuneenkaan päässyt, mä vaan tapaan itteni. 10. kerta voi piip. Voi kakkaa. No niin ja nytten. Ja tossa tuli tollaset trolli. Ja nyt pitäis. Noniin, nytte. Ei vitsiä! Katot, nyt tästä tulee trolli. Voi perhana. No älä nyt. Noniin. Ei me päästä edes yhtäkään tasoa läpi. Hirvetä trollimaista vetelyä. Ei. Kyllä mä tiedän. Lol. Voi saamari kakka.
kohtaa oikeesti mä en jaksa tätä. Se on mun taasi. Joo, tästä mä en kyllä aio tehdä let's playtä. No jos haluatte, että jos haluatte nähdä kun minä raken, niin sopiihan se. Voitte panna kommentteihin, että haluatteko tätä lisää vai ette. Haluatteko let's playtä vai montaa se. Ihan sama. Kato. Tuossa tarkoituksena olisi niinku hypätä niinku tonne niinku tänne siinä reunalta just sen tangon yli. Onko se mahdollista? No on jotenkin, minä en tiedä vain. En tiedä miten se on mahdollista. Se ei mennyt niin kuin nappi, kun se... Miksi tuossa lopussa pitää olla just roolla? Mitä Siis tämän takia just noin... Niin, just kiinalaiset pelit, niin ne on aina sellaisia pelejä, missä on niin vammaisesti juttuja, että esim. Troll. Ja sitten no niin, nyt kyllä. Tämä on viimein 5 yritystä, enää 5 yritystä, et sitten en enää jaksa. En tiedä mistä tuo ilmestyy, mutta... Nyt mä filmasin tossa. Miten vammasta tää voi olla? 21 miinus 21 kertaa ollaan jo. Eli siis tuplasti enemmän. Tai ehkä ei nyt tuplasti enemmän, mutta... Ette varmaan jaksa katsoa tätä. Vai jaksatteko? No niin, enää 3 enää. 3 enää. Sitten mä otan. Mä en enää kestä tätä. Sitten saatat hakata tästä pelistä ja poistaa. 2 enää. 2 enää. 2 enää. Minä en vaan ymmärrä, miksi tällaiset kiinalaiset pelit on niin... Jos... Yksi enää. Sitten mä rakennan niin paljon, että... Noniin, se oli siinä. Noniin, nähdään. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa tykätä ja subata. Ja laittakaa kommenteihin mitä haluatte. Haluatteko tätä lisää vai ette niin. No niin, no mut siis se oli nyt siinä tältä kertaa. No niin. Moikka.